Jeesus opettaa Matteuksen evankeliumissa 10. luvussa jakeessa 29 ja jakeeseen 31 seuraavasti. Hän sanoo, eikö kahta varpusta myydä yhdellä kuparilantilla? Kuitenkaan yksikään varpusista ei putoa maahan teidän isänne sallimatta. Onpa kaikki päänne hiuksetkin laskettu. Älkää siis pelätkö. Te olette arvokkaampia kuin paljot varpuset. Tarkoittiko Jeesus todella sitä, mitä hän sanoo? Tiesikö hän, mistä hän puhuu? Miten meidän tulisi suhtautua tällaiseen opetukseen? Eräs kristitty kirjoitti minulle näin. Lainaus. Uskovaisuus ei poista ihmisen pelkoja arjessa. Raamatussa tuskin turhaa sanotaan yli 300 kertaa, älkää pelätkö. Pelko kuuluu ihmisen elämään. Lainaus päättyy. Näin siis kirjoitti eräs kristitty sisar. Hänen näkemyksensä mukaan siis se, että Raamatussa lukee älä pelkää yli 300 kertaa, johtuu ainoastaan siitä, että Jumala haluaa Raamatun kautta osoittaa, että ihmiset pelkäävät. Hänellä ei ollut ajatustakaan siitä, että Raamatun kehotus olla pelkäämättä voisi oikeasti tarkoittaa sitä, että Jumala haluaa Raamatun kautta auttaa meitä pääsemään eroon peloista. Tällainen asenne osoittaa sen, että tällöin ihmisellä ei ole ajatustakaan siitä, että esimerkiksi tämä Jeesuksen opetus liippaisi millään tavalla käytännön elämäämme. Ne ovat vain kauniita sanoja, mutta niillä ei ole yhtymäkohtaa arkielämän kanssa. Mutta miten on, tiesikö Jeesus siitä, mistä hän puhui? Yksikään pikkulintu ei kuole ilman, että Jumala sallii sen. Jumala on laskenut päämme hiukset. Olemme arvokkaampia kuin varpuset, siksi meidän ei tarvitse pelätä. Tarkoittiko Jeesus todella tätä? Uskoisin, että tämän Jeesuksen opetuksen ymmärtäminen liittyy kiinteästi siihen, että ymmärrämmekö todella, kuka Jeesus on. Meidän on tärkeää pysähtyä miettimään, mitä me todella ajattelemme Jeesuksesta. Kun poistamme ajatuksistamme kaiken uskonnollisen kuorutuksen, niin mitä me todella sisimmässämme ajattelemme Jeesuksesta? Mihin uskomme? Epäilen, että on olemassa kristittyjä, jotka ajattelevat, että usko Jeesukseen on uskottelua. Tällöin ihminen voi tosissaan väittää uskovansa, vaikka syvällä sisimmässään hän ei usko. Ihminen saattaa vaikkapa ajatella, että Jumala on pettynyt minuun, jos ilmaisen epäuskoani, tai toiset kristityt hyljeksivät minua, jos olin täysin rehellinen epäuskoni kanssa, ja siksi on parempi uskotella uskovansa Jeesukseen. Ihminen saattaa pettää tällä tavalla myös itseään. Tosiasiassa ainoa keino päästä tuosta uskottelusta ulos on täysi rehellisyys Jumalan edessä. Ei Jumala hylkää ihmistä, jos ihminen tulee hänen eteensä avoimesti kaiken epäuskonsa kanssa. Ei lainkaan. Vasta silloin Jumala pystyy auttamaan ihmistä. Ja toisaalta totuus kestää aina tarkastelun. Jeesus sanoo syykkärin kaivolla olevalle naiselle, että Jumala etsii sellaisia ihmisiä, jotka palvovat Isää hengessä ja totuudessa. No mitä me sanoisimme tuosta Jeesuksen opetuksesta, jonka mukaan meidän ei tarvitse pelätä? Yksikään varpusista ei putoa maahan teidän isänne sallimatta. Onpa kaikki päänne hiuksetkin laskettu. Minä olen täysin varma, että Jeesus sanoi, mitä hän todella tarkoitti. Jumala hallitsee maailmankaikkeutta täydellisesti. Hän tietää jokaisen pienen metsän eläimen. Hän tietää, montako hiuskarvaa meillä on päässä aamun harjauksenkin jälkeen. Mitään ei tapahdu hänen sallimatta. Siksi meidän ei tarvitse pelätä.